Olen köyhä poika Turusta, sanoi entinen mies, joken tykkää surusta. Hän kaiken kaupungistamme ties. Pois on täältä kauna, riita, mitä vähän suuta soitetaan. Lämpimästi laulaa aulis kotaviita. Parasta pannaan, ainakin koitetaan. Kaikki tietää museot, Paavo Nurmen ja Linnan. Kuulijat valloittaneet Matin ja Tepon laulut. Kauniit naiset, Pirkon, Helin ja Minnan, Westerholmin taidokkaat taulut. Turun Sanomat aamuisin koteihin jaetaan, reilusti postiluukku paukkuu. Sanomia myös kaupasta haetaan, herännyt koira pelästyneenä haukkuu. Taas on tulossa lämmin kesä, lokkien huuto aamulla ei anna nukkua. Lisääntyvät ja tekeillä pesä. Siinä saa reijokin öisin kukkua. Sellaista on merikaupungin vaiva, raikas tuuli ja suolan haju. Sumussa huutaa höyrylaiva, mereltä nousee myrsky raju. Kiitos.